Tänne on saapunut postipaketti. Mitä siellä mahtaa olla? Sisältä löytyy kaksi laatikkoa lisää. Avataan vaikka eka tää vaatimattomamman näköinen. Oh my god! Se on avaimen perä. Aika iso semmonen, mutta se on aika söpö. Tosin kuin siinä pelissä. Mitäs sitten? Nää vissii... Joo, pinnei. Nää on aika siistää. Tarroja. Slayers Club. Ja ihan perus Doom Eternal. Ja sitten vissiin jonkinlainen vaatekappale. Doom Eternal T-paita. Approved by Bethesda. Nättiä settiä. Siirrytään sitten tähän toiseen vähän isompaan pakettiin. Moi, lähetämme sinulle ohjeisessa paketissa upouuden Doom Eternal PS4-pelin erikoisversion. Nais- ja aseen kuuluvat tarvikkeet, jotta saat elämyksestä kaiken irti. Toivomme, että nautit helvetin demonien tuhoamisesta Doom Eternalin parissa. Pirullisin terveisin Sony PlayStation Suomi ja Bethesda. Kiitos erittäin paljon ja terveiset sinnekin. What? Tähän toi ohjaan on siisti, niin räikeä punainen. Miten voi niinku tehdä tämän perus yksivärinen olla näin kaunis? Ja sitten, god damn, tää on kunnon tämmönen steelbook. Wow, se oikeesti hohtaa ihan huolella. Wow. Ai niin, ja meinas unohtuu. Mortaskakelin Mira tässä, tervetuloa uuden videon pariin. Niin kuin teille varmaan tulikin jo selväksi, niin tänään mä pelaan Doom Eternalia. Ja mä pelasin sitä aiempaa, sitä 2016 Doomia, sillä mun PlayStation Now-videolla. Menkää tsekkaa se, jos ette ole vielä. Totta, pelataan vaikka Ultra Violencella. Rip and tear until it is done. Yeah, boy! Siinä on maapallo tämän vuoden lopussa. Nearly 60% of our planet has been consumed by the invaders. We have the Hellbreast signal locked in. Who it is he that they fear? Not man, or his armies. They fear the mark of the beast. Nämä musiikit on niin badass. Mutta niin, mitä mä olin sanomassa, mä olen pelannut sitä uudelleen, koska mä halusin vähän niinku valmistautua tähän uuteen, tähän Doom Eternaliin, pelaamaan sitä aiempaa, pelaamaan sen läpi. En oo ehtinyt vielä pelaa läpi, mutta mä uskon, mä oon siinkin aika lopussa. Onks tää tutorial? Hei! Sori. Full auto. Damn. Mitä tää? Ja mä oon tosi innoissani, koska mitä mä oon kuullut, niin tää peli parantaa vielä sitä aiemmasta. Oikos tää kaikilla osa-alueilla? Kuulostaa lupaavalta. Oh damn! Bang! Vitsi toi läppäkässä pää menee siihen sillä ihan kyllä hylkeellä. Ovi auki, että tapahtuu hirveitä. Tai noin tapahtuu muutenkin. Ottakaa siitä! Tai onko tämmönen vihan purkamispeli. Jeet! Mä tykkäsin, kun näin hakkaa vaan toisiaan täällä. Multa ei pääs pakoon. Herran jumala, tuuppa tänne. Bang! Hieno pää. Joo, hyvä näyttää. Aha. Joku uusi skorpionin vastus. Oh my god, se on isompi tämä kelasi. That's what she said. On panokset niinku aika vähissä koko ajan. Au. Mä ammuin, sille ei sanoa oo sitä weak pointti, eikö se riin? Noni. Ei mitään, en mä oon mitään pomppi se yli. Huh. Niin läppä. Mut joo, mitä mä oon nähnyt tästä pelistä ite, niin tää näyttää paljon niinku monimuotoisemmalta kuin se aiempi. Et niinku enemmän erilaisia ympäristöjä, erilaisia vihollisia, erilaisia niinku animaatioita, ehkä aseitakin. Enemmän tasohyppelyä räiskinnän ja mätkimisen ohella. Heavy cannon. Kuulostaa hyvältä. Kertokaa tosiaan kommenteissa, että ootteko pelannut aiempaa Doomia, ootteko pelannut tätä, aiotteko hommaa tän, ja mitä mieltä te ootte näistä peleistä. Täältä tullaan. Uff. Ui. Mä tykkäsin siinä aiemmaskin pelissä siitä, kun siellä on kunnossa semmonen kaos meneillään ja sit välillä on noita hologrammeja siellä. Joo, tää on tosi hieno paikka. Bang, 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 bang.
Sieltä tulee tulipalloja jostain syystä. Okei, täällä on vähän enemmän porukkaa. Ai vitsi, toi moottori saa kyllä hauska. You're psychotic. Brighter tomorrow. Are you sure about that? Nyt näyttää vähän... Se väistää aika hyvin nää mun. Okei. Joo. Se ei mennyt hyvin. Okei, meillä on taas aika low ammo. Miten mä selviin tästä? Niinku oikeesti. Ei mulla tarvitsi panoksia. Mitä hittoa mun pitäis tehdä? Pitää käyttää mahdollisimman vähän panoksia. Okei. Okay. Meillä on nyt jossain ainakin panoksia. Kutsutaan skorpioni tänne. What the fuck are you doing? Tapas! Miten tää pitää vetää? Pitäis mun pitää takaa hakea jostain vielä panoksia. Mikä tää on? Pomppulauta. No niin. Pitäis mun taktikoida eikä tappaa nää, sit hakee tuolta lisäpanoksia ja helttiä. Shottiks ei oo vissi au yhtään, niin mennä hakee niitä. Nyt se ei päästä mua enää, okei. Okay. Tää peli oli edellä mun ovelin juoni. Jos kun mä yritän juosta, mä uskon, että se toimii kyllä tässä pelissä, mut... Mä ainakin mä pääsen tänne. Voitko kuolla? Ihanaa, että päästiin tuon kohan läpi. Siis mä pelkäsin, mä joudun oikeesti laskemaan vaikeusastetta, joka sulla on aika nolo. Alright. Tämähän kelpaa. No chill. Oi vitsi, ei taas sua. Ei. Siellä on panoksia. Anna! Missä on? Ammus! Se kuoli, thank god. Siis tän pelin kanssa olisi kiva katsoa omaa sykettä. Kipe. Yes. Mitä? Tynnyri. Nice. Bang. Miten mä ammun ohi tosta? Miten mä edes pysty pelästä tuommoista noin paljon? No nyt näyttää vähän tämmöset mähinä alueelta. Shit. Tää nyt oikein... Mä oon vaikeuksissa. Muistikaa muuten tosiaan tilaa mun kanavaa ja pistää ilmoitukset päälle, tietää milloin mä uppaan uuden videon ja milloin mä ollaan striimaamaan. Tää on kyllä itse semmonen peli, mitä voisin striimaa. Okei, nyt me ei kuolla. Liikutaan vähän enemmän. Me ei pysty pistämään mun mikä kulmaa enää. Panoksia. Miks sä oot vielä täällä? Kuole, please. Sitä ei voi käyttää siihen. Voit sä nyt jotain jähtää tai jotain? Kummassakaan panoksia, hieno homma. Räjähdä. Mitä se ei kuole? Oh! Ei, se olisi nyt low. Mä en saa tapettu äsken niin lähellä, mutta tipuin. Voit sä nyt... Se on ainoa vihollinen jäljellä! Tää peli on kyllä niin smoothia ja näyttää tosi hyvältä. Mä malta odottaa, että pääsin pelata tuolla mun isolla 4K-telkkarilla. Okei, mä en tiedä. Mitä mä teen? Ei juman kautta, miksi tää on näin vaikeeta? Kuole. Eiks mä oo taaskaan panoksi? Heltti. Solo. Yes! Ota sitä! Hyvää! Yes! Ihanaa. Olisiko täällä ammoa jossain? Ui taas! Extra life. Miten se toimii? Aina kuolemaan pystyn niinku respawna itteni jotenkin siihen heti. Ammo. Mitä? Okei. Okay. Extra life activated.
Okei, eli ilmeisesti mä en saa päättää, että aktivoisi mä sitä. Tää tulee Party Pooper. Good vibes. No man can pass through the gate. These demons are on fire. Okei, eli jollain logiikalla ne antaa mulle armoria, kun mä sytytän, ne tulee. Kelpaa mulle. Nyt näyttää erittäin mielenkiintoiselta ympäristöltä. Tuo näyttää tosi uhkaavalta. Boing. Easy. Doggo! Uff, tässä on kyllä jo nyt ollut mukava määrä erilaisia vihollisia. Noita! Siis noin mun mielestä siinä aiemmassa Doomissa ihan törkeä kuumottavia. Jotenkin sitä pitää liikkuu ja tulee sua kohti, niin joo. Blood punch acquired. Eli mikä tää on? Ooh! Otetaan nyt tää vaikka. En mä tiedä, jos tää on hirveen hyvä, koska mä en tiedä, voit sä ottaa damagea silloin, kun teet glory killii. Mut jos voit, niin toi on tosi hyvä. Se on kyllä tosi nopea nyt. Tehdään naamasta maasikka hilloa. Sillä pystyy tappaa noin sen moottorisahan. Okei, pitää vaan hypätä vissiin vähän. Tää ympäristö näyttää kyllä tosi siistiä mun mielestä. Et tosi kiva nähdä tämmösiä erilaisia paikkoja. Kun siinä aikaisemmassa Doomissa oli kuitenkin aika samanlaisia ympäristöjä koko ajan. Niin siinä ainakin tää peli tekee selvän parannuksen. Noni, tekee väistymistä vähän helpompaa. Varmaan ilmassakin tätä voi tehdä. Mä oletan. Jep. Oikein kaksi kertaa. Mikäs tää on? Plasma rifle. Oh yeah. Siis pystyy ampumaan mun ohjautuviin ohjuksiin. Why? Tää peli on ihan sadistinen. Ota sitä hyvä. Blup! Mitä helvetti tää tapahtuu? Mä potkasin mun kantapään tähän hito tuoliin. Mä pelästyin. Hitto, miten voikin osua noin ärsyttävästi? Musiikissa vähän tämmöset Blade Runner-vibat. Calling it now. Jossain vaiheessa tässä pelissä pääsee käyttää tommoset jättimekkiä. Tyyliin semmoset jättidemoni vasta, mikä siinä alussa näkyy. Doorception. Kuole. Oh, thank god. No, mun heltit. Ei, et säkin nyt oo täällä. Jep. Kuka olisi vielä yksi yritys tätä kohtaa? Siin voisi lopettaa tän video. Bang! Blup! Okei, nyt mä teen tää. Kuole! Okei, mä luovutan nyt tältä videolta. Vielä yksi. Mä en oo näin huono. Nice. Ei, mitä mä teen? Nyt on pakko lopettaa ennen kuin mä heitän jotain seinään. Tai siis, en mä lopeta. Mä pistän vaan kameran pois ja mä heti jatkaa ja sit vaan yksinään tilttailla täällä ihan huolella. Mut joo, Doom Eternal vaikuttaa kyllä tosi hyvältä, hauskalta, intensiiviseltä ja sopivan haastavalta peliltä. Jättäkää liikaa täällä videolla, jos tykkäsit, minkä tilaa mun kanava, jos työ tehnyt niin, ja menkää myös seuraamaan IG:ssä. Ei siinä muuta, se on moro.